maalia vai palmuun on eroa. Nyt tulee Puistola ja sitten David Sklenitska. Ja siinä pistää sitten läismaukka kuusistomaisen upean perstaklauksen peliin. No siinä sitä nyt sitten nähtiin. David Sklenitskalta, se ei ole mikään kovaa, mutta se on oikea-aikainen ja se on tyylikäs. Se on suorastaan erottinen. Tässä se nähdään, kun sieltä tullaan ja sitten lähtee hupsista keikkaa ilmalennolle Patrick Puistola. Se on yksi kauden tyylikkäimmistä taklauksista.